Just oli silleen niinku hyvän tuntunen openeri. Kerrankin tuntui hyvältä, te oli. yleensä se on vähän... Kerrankin on vähän niinku tuota hiekkapaperin kanssa, mut... potionit tulilla. No, mulla on ollut potionit tulilla koko päivä jo. Oi saatana. Siellä se keittelee vittu pontikkaa kellarissa. Ai saatana. Tiettäsitpä vaan. Niin. Oispa syöpä. Oispa syöpä, mitä vasemmalle. Pysytään. Yeah. Ihan rauha vaan. Jos vaikka katso sinne nyrkkien värit ennen kuin juoksen vaan. Sininen keski. Värit oli ihan oikein, mutta kun siinä oli Abe vähän niinku ehti ensin. Niin, no... Se on kato... Reaktiokyky. Kuka ei ehti? Reaktiokyvyttömyys, vai mitä se menee? Tuossa se hyssyttelee siellä, en ymmärrä miksi. Ei tätä fittu saa piettyä yli 8 tonnissa, pahoo. Helposti. Jep. Ei kyllä mitenkään vittu. No niin. No helppohan se on, kun Contagionin kanssa vetää. Ai niin joo tämä, shit. Ootko vihan? Kyllä. Ärsyttää, että minulta jää 2% damagesta pois. Syytä Squareeniksi. Mikä tää on tuskin? Tää on vissiin pohjoispakka. On. Teinkö mä sen? Tee sä se. Luotto on kova. Ninian kans vois onnistua. Ninian? Sais se 8 tonnia tohon niin, level checkeriin tullessa. Niin, minä olisin tuolla tätä level checkeriä läpi. Helponeen. Heittelis vähän nikareita sieltä nyt. Eikö se kuunikin vois tehdä? Nakkele taloneita sieltä vitusta asti. Kato, tähän menee nyt aivan loistavasti. Jinxti. Ei kehuta siellä, nousee vielä pissa päähän. Hei! Minustako siellä puhutaan? Heti oli, että hei! Puhan aiheena. Kato, ihan pirun nopee vittu. Sairaan nopee. Ja värikäs. Ja värikäs! Mitä? Apua. Noni. Quitti. Hei, mulla ei sitä vittu vakuustarkettia. Holy shit, pitää vähän arpoa, missä tää kohtaa tätä kästi menee. Hups. Mitä mielestä vakuustarkettia? Mutta me nukkuu koko vittu matsi ihan ehkä. Joo. Noni. Tästä lähtee. Mä jättää Flammen verran vaan uudesta. Kyllä vaan. Oikealla. Pysytään. Teet heri. Oh, mä kähti just musical cowboysit tulille. Ah, so good. Täältä tulee kuule. Jane. Tuli.
Weekly. Oi et. Okei, tuli. Tattis. En mie vaan enää saa sitä Petteriä. Mie tiedä, että tätä peliä. Bossi on pinoissa. Joo, se on vähän kääntynyt. Mä en voi sillä mitään. Bossi katsoo väärää suuntaan, pidä siinä vaan hyvä. Se kääntyy kumminkin tässä vaiheessa. Mä yritän vähän vetää sitä tänne etelään päin. Tässä reis. Kato tälle. Just näin. Nyt on hyvä. Nyt se ei käy. Oikealla. Läpi. Ei vittu, mä oon hypyssä! Ai! On. Mä nostat sen. Mä en pysty nostamaan. Okei. Mä nostan hitaalla sit. Järjestelmään päin. Nouse vast flameen jälkeen. Nouse vast flameen jälkeen. Nyt voi nousta. Ei vittu, nousinko mä nyt liian aikaisin noin saa? On hyvä. Ei, hyvin on. Vasemmalle heti läpi. Läpi. Kein. Saka tää pohji tossa. Lähde jampat lähellä. Hakuna! Mihin se lähde on täältä? Eikö se ole väärässä paikassa? Olinko? Joo. Tonne nurkkaan. Eikö vaan nostaa sen? Eikö vaan niin mun piti mennä siihen vitun jalalle? Joo, kyllä. Saada. Se on se jopa tokas laasari siinä keskellä. Helti alilla. Tänä käytää sarpossa nyt sitten. Älä pengä. Liika on nappeja. Ai. Toi oli kyllä silleen, että jos se olisi ollut yhtään aikaisempaa, niin se olisi ollut liian ajoissa. Se on joka kerta silleen. Mieti, hyi hyi hyi. Side ward. Side wardin jälkeen shieldit. Joskus tommonen ja... Healia. Oikealla. Oikealle läpi. Heti läpi. Läpi. Panta kakka. Missä tahansa patsi päkissä ja... Keskellä. Keskellä. Taaksepäin. Taaksepäin. Mennään ympäri. Oh fuck me, mä... Mä menin liian pitkään kesken. Mä vedän defiä sen päälle siin. Molemmat tankit tankit tämmösen, kun mä ette eteen. Puuttuu nyt sitä hiilua. Joo. Lähipalat lähellä.
loput lähellä. Tulee vasta takaisin. Tää tulee enää niin paljon demaa. Nurkkaa. Nice. Mä käyn näitä yhden. Joo, kiitos. Helti ja... Oikee heti läpi. Läpi. Fuck me. Mä asen ne heti läpi. What? Oh. Läpi. Läpi. Miten mie... Mennään saatana äsken, miten mä tuon nosta. Sharpis. Mä otan se tetteri ja säkkää itteni. Tai noin. Mä nostan. Pitäisikö älä pettää? On me saadaan LP3 siitä. Ai saadaan vai? Saadaan. Ups. Meni jo. Mutta teeteriä säkkää itses. Mä käytän toisen LP1 vaikka tossa. Joo. Unohin koko jutun. My bad. F. Pappakaasi. Vähän tälle ikävä kiilata tälleen tota... Kolarina tää. Kyllä se siitä ehkä. Kyllä tästä. Vähän tässä ja tässä. Kuolee. No niin. No niin. Oho. Ees mun. No niin. Oi vittu, saaks mä ase upgrade? Healing käppi! Mun housut! Mun housut! Tuo on se huomioon mahdollinen healing käppi vielä. Kato missä on näin. Mun housut! Saanko mä näitä saatana upgrade-kamoja? Jos sä saat housut. Mä saan kummatkin upgrade. Mä en healing cappi. Mistä on Willillä se upgrade? Kumpis se näistä oli se aseesi? Rollasin toinen. 9 noihin housuihin. Ase on se Esteri ja tota, Viivi on takki tai pökät. Mulla on takkikin, mut kaikki voi tohon kyllä vetää mulle. Kuka tahansa ollut hiidohatun, mulla on se, se on ihan paska. No mä rollasin 3 siihen. No en mä tein, vois ehkä olla mulle uppia. No, mä voisin housut päivittää ja siihen se oikeastaan sitten se lystellä vähän. Mä kyllä uskon, että se on tuo voittaa. Mäkin niidasin tota Viiviä kanssa. Jos pystyy takin tai pökät päivittää, niin voi niidaa Viiviä ja se tota... Mikä vittu se pullo vissi jaettiin. Ai, joo se hitto kun passaskin sitten, okei. Okay. Joo. Tuleehan näitä. Tuleehan näitä. Nyt tuli kyllä joku 6%. Minä kiitän tästä. Ai hitta ku passas bissihousut. No aika niin. Aika kiitonti. No ne on bissit miulle kanssa, mut tota... Kiitos. Kaikille bissit. Kyllä on Rakunalle varsinkin bissit, noi aiming housut. Vittu kelpais kyllä. Tää laidi heri on kyllä niin kauniin näköinen. Vittu vammaisen näköinen. Ei! Ehkä sun pitää päivittää se sun hattu.